No Johan pomppas, täällä on Aso ja Sami. Mikä teillä on meininki? Ihan älytön meininki. Mä sain äsken Arttu Viskarin kanssa yhteiskuvan räpsäytettyä. Wow, utsi! Mikäs meininki Asolla? Mennäänkö vähän tänne päin, että täältä jengi pääsee bilettää? Mä oon hyvin pettynyt. Pettynyt? Miksi sä oot pettynyt? No tosta pokeripelissä, kun varmaan äsken tekin näitte, niin... Joo, sä sait turpaa! Tuurilla mieti, tuurilla, mut voitettiin. Sait turpaa Marttiinalta. Miten sä nyt meinaat toipua tästä pettymyksestä? Hei, mieti. Itse asiassa se pussas, mä en saanut ihan turpaa. Varmaan täällä on vieläkin jälkeä, mut... Näkyykö se jälkeen? Eikö se ole tällä? No jossain se oli, mut se oli tuuri. Ja Aso taas Aso pääsi tuurilla taas finaaliin. Vei meikäläisenkin pelimerkit tosta noin vaan ihan vaan niin heittämällä. Ei mitään pelitaitoa, ei mitään korttia, pelkkää tuuria. Se on taitopeli muuten. No mut hei, me ollaan nyt bilen laivalla, niin miten te meinaatte bilettää tänään? No itse asiassa me biletetään kaverin kesken. Me ajateltiin Asokaan tanssia vaan. Se me sit kuvataan. Näyttäkää vähän esimakuun, miten te tanssitte? Näin. Okei, no riittää. No niin, Johan on movesta ja tätä lisää illalla sitten. Me ollaan vaan tänään. Me ollaan niinku, vaan kavereiden kesken tänään. Ei me mitään tyttöjä eikä mitään ole tullut tänne hakemaan. Vaan kavereita ja tanssia, diskoja. Mä en oo nähnyt Samiin varmaan... Puoleen vuoteen. Niin. En mäkään sua. Jahas, herkkää. Mä tuulan aikani oikeesti Samin nyt tänään. En mäkin sua. Rakastan sua, Asa. Mäkin sua. Hienoa pussaus, olisiko sinetti tähän? Eiksä? Anna nyt. No niin, tulihan se siitä. Me ollaan Samin kanssa niinku ihan oikeesti kuin velejä. Äijä on niinku Nino Konsen. Hei, me ollaan velejä Samin kanssa. Mitäs naisrintamalla, Asu, mä kuulee, että sulla on uusi nainen jälleen kerran. Vanha nainenhan se on. No vanha nainen, mutta uudestaan kierroksessa. No, ainahan niin sanotaan, että vanha suola jonottaa, niin... Meitsi menee samalla. Miten, Sami, sun parisuhtees menee? Menee hyvin. Mulla menee äärimmäisen hyvin. Terveisiä vaan kotirintamalle. Täältä tullaan takas ehjänä. Joo. Sama täällä. Niin! No hieno juttu! No on siis, kato, ihan oikeesti siis... Okei, no joo! Okei! Okay. Ei sitten! Lupaatko käyttäytyä kiltisti? Lupaan. Okay.